No joo, kello kierähti sen verran yli 10, että se tarkoittaa sitä, että me aloitellaan tässä nyt. Sinne osallistujia vielä kilahtelee. Tehän saatte kaikki tästä sitten tallenteen, eli sikäli nekin, jotka nyt pääsee kyytiin sitten minuutti 2 myöhemmin, niin saa kyllä tämän koko setin sitten tallenteena. Mutta aloitellaan sillä lailla, että mä ajattelin tähän alkuun, mä oon tehnyt tällaisen reilu 1,5 minuutin videon teemaan sopien. Pannaanpa se nyt tulille vaikka tässä ensiksi ja jatketaan sitten tarinointia. Sellainen pläjäys. Jatketaan sitten tällaisella toisella tyylillä, eli mennään kalvosettiin. Mä varmistelen vielä, että näen tuolla ton Teams-näkymän toisella puolella. Paljon teitä siellä on, Herran Jumala, melkein 150. Ei ole mitään muuta tehtävissä kuin aloitettava. Toivottavasti saitte nyt kiinni tuosta leffasta. Siinä oli laitettu nippuun muutamia esimerkkejä, joita tänäänkin voidaan käsitellä. Pyritään pitämään tämä homma sellaisena käytännönläheisenä ja helposti lähestyttävänä niin kuin koko teema ja sekä tämä tapahtuma. Aloitetaan nyt sisällöllä, tuosta noin mennään kalvoissa eteenpäin. Missä te nyt olette? Te olette Corellia Helsinki Oyn webinaarissa. Corellia on koulutus, konsultointi ja yleinen avunantoyritys, jonka tarkoitus on auttaa ihmisiä erilaisten tietoteknisten härveleiden, työkalujen ja tekniikoiden kanssa. Corellia aloitti vuonna 2013, eli täytti syyskuun alussa 12 vuotta. Tämmöisillä niin kuin keskittyneenä erityisesti Adobe-työkaluihin, mutta matkan varrella repertuaali on laajentunut sitten moniin muihin suuntiin, kuten esimerkiksi Microsoftin asiantuntijakoulutuksiin, saavutettavuuteen, WordPress, web ja muut tekniikat siltä suunnalta. Tekoälyä viimeiset reilu 2 vuotta aktiivisesti julistettu ja näin päin pois. Meillä on toimitilat Helsingin keskustassa Kalevankatu 9, samassa korttelissa Hotelli Tornin kanssa, jossa on 3 koulutustilaa, mutta lisäksi sitten oikeastaan vähintään 50-60 suhteella niin koulutukset tapahtuu myös etäyhteyksiin. Itsestäni pari sanaa. Nimi on siis Juha Laamanen, vanhempi kouluttaja, tosiaan siirtynyt valokuvaajan ammatista vuonna 2005 kouluttamaan ensin Adobe-lähtöisesti, mutta sitten laajemminkin erilaista tällaista kuvaan ja videoon ja sosiaalisen median tuotantoon ja muuhun liittyvää sisältöä. Ja siitä tosiaan vuodesta 2005 tuli tammikuussa 20 vuotta, että sen verran on kuitenkin niin kuin kilsoja takana tässä koulutusjutussa.
No nyt sitten muutama sana siitä, että mitä tänään tässä webinaarissa on tarkoitus käsitellä. Käsitellään helppokäyttöisiä matalan kynnyksen työkaluja, jotka toimii selaimessa. Niin tarkoitus on tutkia niiden mahdollisuuksia luoda tekoälyllä videosisältöjä. Se alussa näytetty videoklippi, kaikki siihen liitetyt asiat tai siinä näkyvät asiat oli toteutettu nyt näillä työkaluilla, mistä tässä on tarkoitus puhua. Ihan selaimessa, ei ole mitään. Emme käsittele työkaluja, jotka vaatis paikallisia asennuksia tai vaatis kehittynyttä koodaustaitoa tai ylipäänsä sellaisia ympäristöjä. Ja me ei käsitellä nyt pitkiä juttuja, vaan lyhyt videoiden tekemistä markkinoinnin ja viestinnän käyttöön. Tällaisessa webinaarissa tästä teemasta ei oikein voi livenä kauhean paljon esittää niin kuin näitä itse videoiden generointia, koska vaikka se on niin kuin suhteellisen nopeata verrattuna niin kuin moneen muuhun asiaan, niin se kestää kuitenkin aina niin kuin parista minuutista 10 minuuttia, riippuen nyt vähän siitä projektin tai tehtävän laajuudesta, niin se tämän generoinnin syntyminen, eli nyt tämä perustuu nyt siihen, että mulla on kokeohjelmatyyliin valmiiksi tehtyjä asioita sekä tietysti kalvomateriaalia. Lopussa on luvassa sitten propagandaa liittyen koulutuksiin, jotka liittyy tähän teemaan, eli se on nyt sitten meidän kannalta siellä ihan keskeinen homma. Hyviä käytäntöjä, esimerkkejä työkaluista, esimerkkejä jutuista. Promptaaminenhan on tekoälyn kanssa sellainen yksi keskeinen asia, niin siitäkin muutama sana. Ja tuossa lukee lopussa aikaa kysymyksille, mutta luultavasti se kannattaa nyt kuitenkin tehdä niin, että laitatte sinne Q&A-osioon kysymyksiä ja sitä kautta saatte sitten niihin vastauksia. Teitä on nyt niin paljon, että me ei nyt varmaan mikkejä voida siinä määrässä laajassa avata tai näin. Ja sitten jos tulee hyviä kysymyksiä, niin kun me palataan sitten tallenteen muodossa teille viikonlopun jälkeen, eli nyt tässä ollaan torstaissa, niin sitten katsotaan vähän se video kuntoon, että se on jakelukelpoinen, niin sitten samassa yhteydessä saatte sitten vastauksia kysymyksiin, mikäli niin on sellaisia, että mä pystyn niihin vastaamaan, niin jos laitatte kysymyksen, niin vastaukset anonymisoidaan sillä lailla, että ne on sitten, kun vastauksia kenties siinä viestinnässä laitetaan, niin ei ole sen enempää personoitu, että kuka ne on kysynyt. Näin. Mutta tällaista on tänään nyt niin kuin luvassa. Helppokäyttöisiä matalan kynnyksen työkaluja osittain samoissa ympäristöissä, jotka monelle on jo muutenkin tuttuja. Miksi tehtäisiin videoita tekoälyllä? No, koska me nyt voidaan. Se nyt on yksi hyvä lähtökohta. Meillä on kehitetty ja tarjottu matalan kynnyksen työkaluja, jotka ei maksa aivan järkyttävästi, jolla voidaan luoda videoita. Videot on loistava härveli sosiaalisessa mediassa keräämään niin kuin ihmisiä sanan ääreen, ja tämä on hyvin kustannustehokas tapa tehdä videosisältöjä, tai ainakin osia videosisältöihin sitten esimerkiksi sosiaalisen median käyttöön. Tämä on kustannustehokasta, ei ilmaista, mutta kustannustehokasta. Eli työkalut ei sinällään ole kalliita, mutta koska ne kuitenkin vaatii paljon konetehoja ja näin, niin ne ei kuitenkaan täysin ilmaisia. Ja aikaakin kuluu, mutta verrattuna sitten oikeisiin videoproduktioihin ja kuvaamiseen, lähtemiseen tai tällaiseen, niin kuitenkin paljon vähemmän. Ja erilainen iteraatio tai tämmöinen testailu, tyylien hakeminen, kokeilu on huomattava edullista verrattuna niin kuin siihen, että niitä tehtäisiin livenä. Tämä on myös kohtalaisen helppoa. Ei kuitenkaan siis sellaista, että se olisi niin kuin ihan tuosta sormia napsauttamalla aina sellainen kuin haluttaisiin. Eli videon generointi sinällään on ihan samalla lailla simppeliä kuin kuvankin generointi, mutta sitten kun meillä on joku ajatus siitä, että mitä siinä pitäisi olla ja mitä se esittää, niin sitten se menee jo hieman
monimutkaisemmaksi tai ainakin aikaa vievemmäksi, joten se täytyy nyt ratkoa sitten tässä matkan varrella. Ja nopeus on tosiaan kyllä etu, mutta ei nämäkään hetkessä tule. Esimerkiksi tässä sessiossa me ei oikein livenä voida katsoa sitä, että lähdetään tekemään tästä tyhjästä jonkun videokokonaisuuden, kun jokainen generointi vie sen 3-10 minuuttia, niin se ei tällaiseen aikajänteeseen mahdu. Vahvuuksia on tällä hetkellä tällä tekniikalla lyhyet klipit, 5-20 sekkaa, tyylilliset varioinnit sitten niin kuin kokeilla erilaisia tyylejä, hakea uusia ideoita, voidaan niin kuin lähteä siitä, että testataan, että miltähän tällainen ajatus toimisi, voidaan tekoälyllä se tehdä. Se saatetaan sitten vaikka joskus tehdä paremmalla ajalla ja korkeammalla budjetilla sitten pidemmälle tai fiinimminkin, jos sellainen tarve on. Ei ehkä kyllä pienen hetken jälkeen ole. Näin. Parhaat käyttötapaukset nyt, mitä tällä hetkellä näkee, niin on mainokset, somesisällöt, hyvä Juha 2L, somesisällöt, erilaiset teaserit, videoprojektien B-rullat, niin kuvituskuvat. Ja sitten jos halutaan abstrakteja, tyyliteltyjä tai muita tällaisia liikkuvia sisältöjä, jotka on hankala toteuttaa, niin ihan vaikka vaan kuvaamalla, niin siihen tämä sopii myös erinomaisesti. Rajoitteitakin on, eli sitten jos mitä pidempiä halutaan tehdä ja kohtausten jatkuvuus ja yksityiskohdat ja kaikki näin, niin sitten se kyllä vaatii paljon iteraatiokierroksia ja on mahdollista ja paljon tehdään, mutta sitten täytyy miettiä, että milloin se on niin kuin järkevää. Käsien ja tekstielementtien kanssa on joskus vähän edelleenkin säätöä, mutta ei kyllä oikeastaan enää ongelmaksi asti, eli kyllä me nyt saadaan muutamalla iteraatiokierroksella aina sellainen lopputulos, joka yleensä kelpaa siihen näin. Ja erilaiset niin kuin liikeratoihin ja niin kuin fysiikkaan liittyen tarkoitetaan nyt vaikka, että onko joku liike fyysisesti mahdollinen tai näin, niin sellaisia glitchejä joskus tulee. Ne ei ole varsinaisesti rajoitteita, ne menee siinä hallusinoinnin piikkiin, että niitä voi ilmentyä, mutta ne ei niin kuin kokonaan estä tätä juttua. Okei. No, jos lähdetään ennen kuin mennään työkaluihin tai näin, niin niistä niin kuin pääkäsitteistä, eli keskeisimpiä työskentelytapoja on niin kuin tämä ihan tekstistä promptaamalla tehty video. Text to video, eli silloin me annetaan vaan tekstikehute ja työkalu tekee sitten lopullisen videon. Siinä nyt ei pääse sitten niin tarkkaan kiinni siihen, että miltä joku asia näyttää, tai vaaditaan sitten todella pitkälle menevää promptaamista, siitäkin kyllä ehkä esimerkki tuon myöhemmin. Mutta esimerkiksi tässä uudessa Googlen Veo 3-mallissa, jota voi käyttää sitten monella eri alustalla, niin on loistava esimerkiksi niin kuin promptiin kirjoitetun puheen generointi tuossa nyt sitten näin. Mutta se on nyt ehkä kuitenkin tässä vähän niin kuin se tapa, mitä me ei niin paljon tässä käsitellä, tämä tekstistä videon tekeminen, vaan ehkä se keskeisimpi ja yleensä parhaiten toimiva homma on tämä kuvasta videoiden tekeminen. Ja siinä on nyt sitten siihen visuaalisuuteen meillä heti kättelyssä hyvät välineet, eli kun me ollaan saatu se stillikuva sen näköiseksi ja tunnelma ja sisältö siihen kohdalleen, niin silloin meillä on jo iso osa siitä hommasta tehtynä. Eli me voidaan käyttää sitä kuvaa videon ensimmäisenä ruutuna. Se voi olla oikea valokuva. Se ei tarvitse olla mikään tekoälyllä tehty. Näissä mun esimerkkeissä nyt on käytetty tekoälyä niin kuin lähes kaikissa tilanteissa, mutta se voi olla, lähtökohtana voi olla ihan oikea valokuva. Ja sitten se laitetaan alkuruuduksi tuohon videotyökaluun. Ja se video alkaa siitä hetkestä ja sitten siitä me promptataan se, että mitä siitä ruudusta eteenpäin sitten tapahtuu. Visuaali ja estetiikka on jo lukittu, eli siinä on vähemmän liikkuvia osia sen videon generoinnin suhteen. No nyt se ensimmäinen ruutu on yksi juttu, mutta nyt työkaluissa on niin kuin yleistynyt tämä start and end frames ajatus, eli laitetaan 2 kuvaa, toinen on sen videoklipin aloitusruutu ja toinen lopetus, niin se tekee
tietysti helpommaksi sitten sen, että voidaan niin kuin rakentaa ketjuja sitten siitä, että mitkä ovat ne niin kuin seuraavan klipin jutut. Näähän tällä hetkellä nämä työkalut kuitenkin järkevästi tekee kerralla 5-10 sekuntisia klippejä. Eli sitten pidempien videoiden luominen vaatii sitten normaalia videoeditointia siihen, että laitetaan ne klipit sitten pötköön ja näin, niin kuin mä nyt olin tehnyt sen alkuvideon. Tai sitten niitä voidaan jatkaa sitten tekoälyllä, mutta sekin on sitten yksi mahdollisuus, mutta sitä mä en ajatellut tässä nyt ihan hirveästi käsitellä, koska siihen liittyy taas omat juttunsa. Eli tämä kuvasta videon tekeminen on nyt se varsinainen pääasia. No nyt sitten se kuvat. Jos nyt ajatellaan, että me puhutaan nyt tekoälystä ja tekoäly hyödyntämisestä videoissa, niin sitten meidän kannattaa kyllä jutella sitten niistä työkaluista, joilla niitä kuvia tehdään ja siihen liittyvistä asioista. No, tekoäly kuvantamisessa niin kuin tietynlaista kärkipaikkaa on pitkään vetänyt tämä Midjourney-työkalu, jolla on aivan erinomaiset omat vahvuutensa. Se on aivan mainio siinä, että sä voit niin kuin tyylitellä, tehdä erilaisia tyyliä, tunnelmia ja tällaisia juttuja kuvaan, mutta sitten niistä voidaan lähteä sitten tekemään niitä videoita. Se, mikä Midjourneyssä on vähän haaste, vaikka sinne on tullut tällainen omnireference-toiminto, joka periaatteessa tarkoittaa sitä, että sama hahmo tai henkilö tai asia voisi toistua eri kuvissa, niin silti Midjourney ei ole siinä paras härveli ollenkaan. Mutta sillä päästään hyvin siihen ensimmäiseen vaiheeseen, jossa on niin kuin se tyyli, fiilis, valaistus. Ja esimerkiksi jos halutaan tuollaista niin kuin tyylitelty juttu, niin kuin tuossa esimerkissä tuolla oikeassa yläkulmassa on nyt toi mustavalkoisten kuvien sarja, niin siinä on rakennettu tuollainen Midjourney-tyyli, jossa on tuollainen karkea mustavalkoinen tyyli. Ja Midjourneyn hieno ominaisuus on nämä moodboardit, eli sä voit rakentaa sinne kuvista tällaisia niin kuin fiilispohjia, ja kun teet uusia kuvia Midjourneyssä, niin käyttämällä sitä moodboardia, niin saat sen saman fiiliksen ja tyylin sitten toistettua niissä uusissa kuvissa. Vaikka se koko teema tai asia olisi ihan eri, niin siinä on kuitenkin se sama valaisun ja sävyalan ja muun perustyyli. No, sitten näitä muita työkaluja, millä nyt kuvia kannattaa miettiä tekevänsä tai näin, niin on monet eri mallit. Googlen Nanobanana tämmöisellä niin kuin lempinimellä markkinoille tuli muutama viikko sitten tällainen aivan uusi, tällä hetkellä ehkä paras tällainen tietyn tyyppisen kuvageneroinnin työkalu. Sillä ei ole ollenkaan samalla lailla helppo tehdä erilaisia tyylejä, mutta sen vahvuus on tuommoinen kyvykkyys toistaa samaa henkilöä tai hahmoa eri kuvissa, vaikka se asetelma muuttuisi kovasti. Eli vielä vähän aikaa sitten, kun stillikuvia tehtiin ja haluttiin niin kuin tehdä tällaiset samat hahmo eri kuvapaikkoihin, piti rakentaa tämmöinen LoRa, joka oli siis tehty siten, että kuvataan sitä hahmoa tai tehdään paljon kuvia siitä hahmosta ja rakennetaan siitä tavallaan tekoälymallit. Tämä Googlen Nanobanana kyllä pitkälti poistaa tällaisessa arkisemmassa kuvatuotannossa sen tarpeen. Siinä on vielä toki joitain etuja, jos sille tielle halutaan lähteä, mutta se on jo vähän sellaista pidemmälle menevää hommaa. Tämä Googlen Nanobananan kyvykkyys ottaa sama hahmo käyttöön erityyppisissä setupeissa on ihan sellaisena mainio. Ja Googlen, kun ollaan siitä kohta, niin sitäkin työkalua voi käyttää hyvin monessa eri paikassa. Nyt mä oon varmaan vähän sellainen puolueellinen siinä mielessä, että mä oon kuitenkin tätä työuraa 20 vuotta hoitanut Adobe-koulutuskärjellä pitkälti. Ja Adobehan oli kyllä pikkasen niin kuin jälkijunassa tämän tekoälyn kanssa tavallaan aikanaan, vaikka oli ehkä siellä alkupäässä mukana käyttänyt tekoälyä monessa muussa, esimerkiksi Photoshopin sisällä toiminnossa. Kun Adobe Firefly kuvagenerointipalvelu tuli, niin sillä oli ihan mahdollista tehdä ihan hyviä kuvia, mutta ei se varsinaisesti kilpailu kuitenkaan sitten Midjourneyn kanssa
laajemmalti yleisöstä. Mutta nyt Adobe on avannut oman ekosysteeminsä kolmansien osapuolten malleille. Esimerkiksi tuossa mainitaan toi Flux. Flux on sellainen mallijoukko, joka on paljon käytetty. Sillä on laadukkaita kuvagenerointimalleja. Niin sitä voi käyttää nyt monilla eri alustoilla, josta yksi on sitten Adoben Firefly. Sama tämä Googlen Nano Banana on nyt sitten käytettävissä myös Adobe-ekosysteemin sisällä. Ja se on ehkä helpoin ja matalin kohta sitten niille käyttäjille, joilla on jo Creative Cloud-lisenssi käytössä. Sillä ainakin pääsee hyvin alkuun. Ja koska me käytetään sitten jotain tiettyä mallia, niin lopputuloksen laadun kannalta ei ole väliä, että missä ympäristössä sitä ajetaan tai käytetään. Joissain tapauksissa voi olla vähän eroja siinä, että mitä ominaisuuksia kussakin palvelussa on käytössä, mutta lähtökohta on se, että se pohjatekniikka eli se malli on kaikkialla sama, joten lopputuloksen laatu on samankaltainen. Ja toi Flux on ollut mun suosikki Midjourneyn ohella. Ja nyt Firefly-työkalu on eri lailla relevantti, kun sielläkin voidaan käyttää sekä Fluxia että Googlen että muutamia muita malleja. Mutta sitten, että mallejahan on niinku kymmenittäin, tai ei taida ehkä kymmenet enää edes riittää. Eli niinku, nämä nyt on mun valitsemia alalla laajalti käytössä olevia esimerkkejä, eivät millään muotoa ainoita. On erilaisia palveluita, Ideogrammia, Leonardoa ynnä muuta, jossa sitten voidaan käyttää heidän palveluntarjoajien omia malleja tai sitten vielä näitä kolmansia osapuolia. Kenttä on aika sillä lailla sekava tai laaja, eli ei ole ehkä ihan helppo sitten, jos sitä lähtee tutkimaan, niin tietää mihin tarttua, mutta katsotaan sitä nyt tässä eteenpäin. Eli tuossa nyt esimerkiksi sen Geminin, eli tuon Nano Bananan etu. Tuossa vasemmalla puolella on kuva, joka on tehty Adoben Firefly-mallilla jo aikaisemmin, mutta sitten tällä Nano Banana-mallilla on tehty eri asetelmia tästä samasta hahmosta. Otettu tuollainen tyylikäs italialainen gentleman tohon ja sitten tehty sitten näkymää, jossa hän on seisoo, kävelee, ajaa skoballa ja niin edespäin. Ja se toisintaa erittäin hyvin sitten ton alkuperäisen hahmon ominaisuudet ja vaatetuksen, kasvopiirteet ynnä muuta. Ja sitten näitä luotuja kuvia voidaan taas käyttää sen videon alku- ja loppuruutuina sopivalla tavalla sitten ja saadaan ikään kuin niistä klipeistä sitten tällaisia näin. Kaikilla tällaisilla kuvamalleilla ei olisi välttämättä omaa webikäyttöliittymää. Esimerkiksi Fluxilla nyt vasta ihan hiljattain on tullut sellainen ja sekin on aika tällainen karu. Mutta sitten näitä voidaan käyttää tällaisissa ulkopuolisissa palveluissa. Mä voin tuossa, kun päästään kalvoista ehkä ohi, niin vähän ehkä vilauttaakin. Eli meillä on tällaisia nettiosoitteita tai paikkoja, joissa on palvelimet takana ja nämä mallit asennettu sinne ja sä voit sitten valita, tehdä tilin tällaiseen palveluun. Usein nämä tarvitsee GitHub-tunnukset, vaikka itse GitHubissa ei tarvitsisi mitään muuta tehdä, niin ainakin nämä kumpainenkin palvelu tarvitsee GitHubin tunnukset ja sitä kautta voit ottaa käyttöön tällaisen aika selkeän web-käyttöliittymän ja valita sieltä erilaisia malleja. Ja tällaisen mallin etu on se, että sä voit testailla niin malleja, sun ei tarvitse tehdä kuukausivelotteisia tilejä joka paikkaan. Ja näissä tyypillisesti sitten maksu menee käytön mukaan, eli jos et sä sitten kuukauteen tekiskään mitään, niin rahaa ei mene, ja sitten kun teet yhtenä päivänä 50 generointia, niin sua velotetaan vaan niistä. Ja siinä mielessä nämä on sitten, varsinkin kun pääsee asiassa vähän pidemmälle, niin aika hyvä tapa tehdä kuvia ja videoita, että näissä on kaikenlaisia malleja eri valmistajilta sitten käytettävissä. Näin. No nyt kun me tehdään muutoksia, me halutaan meillä on kuvia, jotka me halutaan jotain muutoksia, niin tekoäly tarjoaa, nyt me puhutaan vielä stillikuvista, mutta ajatus on koko ajan tässä se, että näistä siirrytään sitten videoihin. Ja tuossa nyt, mä tiedän, jos yhtään olette tosiaan seurannut alaa, niin tästä nanobananasta ei ole oikein päässyt eroon. Se on ihan joka paikassa puheissa ollut ja jyrää nyt kaiken. Ja niin se on kyllä aika pitkälti tekeekin. Sen kyvykkyys esimerkiksi että siinä, että otetaan
kuvasta joku elementti ja korvataan toisella, joko tietyissä käyttöliittymissä ihan vaan promptaamalla, niin sitten voit vaan vaihtaa esimerkiksi henkilön asusteet tai ajoneuvot tai whatever, tai lisätä asioita tai poistaa asioita. Simppelisti vaan maalaamalla kuvasta alueita. Tai no, kaikissa työkaluissa ei maalata, mutta tämä esimerkki, tämä Higgsfieldin banana placement, käyttää sitä nanobanana-tekniikkaa, mutta on luonut oman pienen käyttöliittymän siihen, jossa sä voit maalata. Niin tuossa tyypillä on lähdössä tyylikkäät Nike-sneakerit ja sitten ne on vaihdettu keltaisiin crocseihin ihan tuosta noin vaan ja se meni kyllä todella näppärästi. Eli tällaiset asiat muuttuu jatkuvasti tässä hommassa. Eli tämä Higgsfield on työkalu, josta myöhemmin lisää, mutta sieltä nyt poimittu tämä muutokset kuvaan. Ja tsadaa! Eli eilen, tämä on nyt siis eilen bongattu X:stä ja sitten myöhemmin LinkedInistä tietoa, että tämä Adoben avautuminen näihin tekoälymalleihin, jotka on kolmannen osapuolen systeemejä, niin on nyt tulossa myös Photoshopiin. Eli heillähän on ollut se nyt jo keväästä saakka tuolla Firefly-sivustolla. Se on siis paikka, jonne voit mennä Adobe-tunnuksella kirjautua ja tehdä kuvia ja videoita. Videot tuli alkuvuodesta. Niin nyt siellä on voinut käyttää nyt näitä kolmannen osapuolen malleja jo siis pidempään. Ja koko ajan olen kaivannut sitä, että ne saataisiin nyt sinne Photoshopin sisälle. Ja mä oon jo manannut tuolla kaikille, jotka on kuunnella, että ei kai ne nyt vaan meinaa olla ottamatta niitä käyttöön. Ja ei ne meinannut, kyllä ne otti. Tuossa just pari viikkoa sitten latasin tällaisen erillisen jonkun yksityisen tahon tekemän skriptin, jolla sai nanobanana-jutut Photoshopin sisälle. Se nyt oli vähän vielä karkeata, mutta tuossa nyt digijohtaja Adobelta julkisti, että tämän kuun aikana se tarkoittaa sitä, että meillä on Photoshopin beta-versiossa tuo nanobanana-malli käytettävissä, ja se parantaa huomattavasti tämän generatiivisen täytön toiminnallisuutta Photoshopissa. Siellä on ollut kummallisesti niin kuin tiettyjä haasteita saada jotain yksinkertaisia asioita tyylikkäästi aikaiseksi. Se on johtunut siitä Adoben Firefly-mallista, joka ei ole ollut ihan yhtä näpäkkä kuin tämä nanobanana tai muut. Niin nyt se tulee Photoshopiin ja tämä on tieto, tämä ei ole mikään ennuste, se on nyt julkistettu ihan tuolla. Ja tämä tulee muuttaa niin kuin Photoshopin roolia tässä koko hommassa nyt ihan radikaalisti sitten vielä tässä syksyn aikana. No, mutta sitten niihin videotyökaluihin ja siihen liittyviin lähtökohtiin sitten. Mun suosikki pitkään on ollut tämä Kling AI. Nyt voi viisastella loputtomiin siitä, että mikä nyt on kussakin ajan hetkessä niin kuin ehdottomasti paras tai tekee hienoimman jäljen tai jotain. Se on jollain lailla mielenkiintoinen keskustelu, mutta Klingissä on etuna se, että kun jos tekee tilin ihan Klingin omalla nettisivulla tuonne kling.aihin, niin saa aikaa, ei ehkä nyt voi sanoa yksinkertaisen, mutta kuitenkin järkevästi hahmotettavissa olevan käyttöliittymän tähän videoiden tekemiseen. Siellä voi tehdä kuvia tekstistä, text to video, eli promptaamalla, tuoda kuvia, niiden alku- ja loppuruudut, tuoda useita kuvia ja luoda niistä niin kuin synteesinä videon. Ja lisäksi siellä voi muokata olemassa olevaa videota, tuoda sinne elementtejä ja retusoida sieltä pois ja tällaista. Eli tavallaan yhdessä ruudussa aika hyvin nämä kaikki tyypillisimmät asiat, mitä videon tekemisessä tarvitsee. Joku voi olla sitä mieltä, että joku Googlen VO3 tekee piirun verran sirompaa jälkeä, näin saattaa olla, mutta se on sitten kuitenkin paljon kinkkisempää se sen ohjaaminen. Ja lisäksi täällä Klingissä on myös äänen luomisen mahdollisuus, mutta äänet voi kyllä jossain tapauksessa olla parasta tehdä ulkopuolisissa äänipalveluissa ja niistä nyt niin kuin esimerkkejä sitten ehkä myöhemmin. Noin. No Googlen VO3 on samalla lailla kuin se nanobanana siellä kuvapuolella, niin nyt sellainen merkitsevä työkalu. Sitä voidaan käyttää Googlen Gemini-sivustolla tai palvelussa, joka siis on Googlen vastine ChatGPT:lle.
Tämä chattikäyttöliittymä on sinällään ihan hyvä, eikä siinä mitään, mutta että sitten itse olen nyt sitä enimmäkseen testailut ja käyttänyt, niin täällä näissä äsken mainituissa ajoalustoissa Replicate ja Fal AI. Ja sitten se näkyy monissa muissakin palveluissa, FreePic, Higgsfield ja nämä, jotka on sitten tämmöisiä, jotka kokoaa erilaisia malleja oman sateenvarjonsa alle ja sieltä yhdellä kuukausimaksulla niitä voi käyttää. Niin toi on nyt sitten toinen hyvä esimerkki, mutta Kling on musta siitä hyvä, jos tämä on teille vasta niin kuin alkusoittoa tälle. Tämä tekee todella hyviä juttuja ja tavallaan tämän käytön hahmottaminen on helppoa, koska sillä on ihan järkevä käyttöliittymä tuossa selaimessa. No sitten on tällainen härveli kuin Higgsfield, joka on sellainen, että se perustuu tällaisiin valmiisiin templateihin, tehosteisiin, jotka tekee aina jonkun yhden asian. Ja sitten sä saat näin. Ne, jotka ehti nähdä sen alussa pyörineen videon, niin siellä oli semmoinen tölkki, joka pullahtaa niin kuin raketiksi ja lähtee tai pullistuu ja miten se nyt olikaan, tai tulee tuo jääkaapista tölkin haku, niin siellä on valmiita templateja sellaiselle, että sä voit ottaa tuommoisen jääkaappipohjan, jossa kuvataan siis jääkaapin sisältäpäin sitä, kun sä avaat sen ja sit vaihdat vaan oman tuotteen tölkin palikan siihen alkuperäisen tilalle, niin toi sihijuoma tölkki vilahti siinä alkuvideossa. Tuo sihijuoma tölkki taas on jo viime keväänä tehty ihan ChatGPT:llä toi tölkin malli ja sitä mä pyörittelen nyt näissä, koska se oli niin kuin kanssa omalla laillaan niin supersimppeliä sen luominen. Mutta että siellä voi valita erilaisista templateista ja lähteä sitten tekemään jotain yksittäisiä täsmätehosteita tai juttuja. Näitä olette varmaan nähnyt monia. Ja näitä on siis kymmeniä täällä Higgsfieldissa näitä asioita. Ei ehkä kymmenet taida riittää, että taitaa mennä yli 100. Erilaiset visuaaliset efektit ja muut. Ja näin ikään. Niin tuolla nyt sitten, otetaan nyt ihan tällaisia esimerkkejä sitten, että mitä niin kuin siinä alkuvideossakin ehkä pyörähti. Eli tuossa on nyt semmoinen, voinko sitten kun päästään nämä esimerkit tästä läpi, tai katsotaan, voisin tuosta ehkä katsoa sen tuohon väliinkin. Eli tuossa on ollut erittäin laaduton ja huono räpsy tuollaisesta shampoo-putelista. Se on ihan ChatGPT:hen laitettu ja pyydetty tekemään tuollainen upotus tuollaiseen kesämaisemaan ihan vaan sen takia, että silloin halusin testata ChatGPT-mahdollisuuden. Tuli ihan kohtalainen. Ja sitten tuo kuva on tuotu Klingiin ja siihen Klingissä animoitu sitten niin kuin tämmöinen timelapse, jossa niin kuin aamuyön sininen tunti, aurinko nousee ja tulee näin, mä näytän sen kohta teille. Niin. Ja se oli siinä alkuvideossa ja se toimi yllättävän hyvin. Äärimmäisen simppeli homma, huono kuva, joku työkalu. Nyt varmaan käytettäisiin nanobananaa mieluummin kuin ChatGPT:tä tuohon upotukseen ja sitten video perään. Ideasta valmiiksi 20 minuuttia. Tämä on ihan todella simppeli esimerkki. Tai sitten jos halutaan jotain tällaista toista esimerkkiä, niin otetaan kuva. Tämä on nyt tehty Klingin Colors-kuvageneraattorilla. Tämä ei ole ehkä se markkinajohtaja, mutta ihan kelpo kuvia sekin tekee. Sitten annetaan sille ohjeeksi tehdä siitä se ensimmäisen ruudun perusteella kuva, jossa sitten lähdetään kääntymään alamäkeä alaspäin. Mä näytän sen teille vaikka tuossa kohta. Näin. No sitten tällainen toinen esimerkki, joka on kanssa hyvin simppeli. Eli, otas mä katson, meillä oli se ja tuo. Eli ja nyt saattaa linjoilla olla se asiakas, jonka kanssa tätä pohdittiin, että hän halusi tehdä pilven muotoisen tai delfiinin muotoisen pilven. Ja sitten se ei oikein siinä kaiken muun keskellä oikein meiltä onnistunut, koska siihen ei ehditty käyttää niin paljon aikaa. Ja silloin koitettiin Fireflylla sitä tehdä, mutta se Adoben Firefly-malli ei oikein osannut sitä. Mutta se taisi olla ihan heti kohta sen jälkeen, kun tämän asiakkaan kanssa sitä pohdittiin, niin tulikin tämä nanobanana mahdolliseksi sinne Fireflyhin, tai sitten me ei vaan jostain syystä muistettu sitä kokeilla.
niin se Nanobanana teki kivasti tuommoisen pilven tuosta tai delfiinin tuosta pilvestä, ja sitten Klingissä se animaatio. Sitten vaikka esimerkiksi Canvassa tai sitten Adobe Expressissä voidaan tehdä toi logo- ja tekstianimaatio. Eli sitten meillä on niin kuin lyhyt somemainos, jossa on toi delfiini liikahtelee pehmeästi tuulessa, ja sitten meille tulee logo ja teksti siihen. Mä näytän senkin tuossa aivan tuota pikaa. Näin. Katsotaan vaikka ennen kuin mennään eteenpäin, niin tosiaan niitä muutama esimerkki tuosta, mitä tuossa äsken vilahti. Eli jos mä otan, katsotaan miksei se nyt, mihinkäs näytöllä se open with, taas tuo playeri tossa. Eli meillä on tällainen stillikuva saatu aikaiseksi tuolla kuvatyökalussa, niin sitten Klingissä me ollaan tehty siihen tällainen kevyt animaatio, jossa sitten merimaisema välkkyy tuolla alla ja tämmöinen majesteetillinen liike tuossa tapahtuu sitten. Noin. Ja sitten seuraava voisi olla tämä ollaan viety se sitten Adobe Expressiin ja tehty siinä ihan simppeli tällainen teksti- ja logoanimaatio sitten niillä Expressin työkaluilla. Noin, okei, siihen jäi nyt valkoinen ruutu, mutta eiks niin? Eli ei tarvitse tehdä niin kuin kovin monimutkaisia asioita, niin saadaan sitten jo kuitenkin ihan kiva lopputulos vaikka johonkin niin kuin sosiaaliseen mediaan. No nyt jos katsotaan sitten tuosta vaikkapa se mountain bike-homma. Taas se vielä tuohon. Niin yhdestä skillikuvasta päästiin tähän 5 sekunnin klippiin. Tosi näppärästi. Ja se nyt oli siellä alkuvideossakin pyörähti toi esimerkki. Noin. No mutta katsotaan sitten vielä eteenpäin. Eli tämä kuvasta video, esimerkiksi nyt sitten tämä Nanobanana kela tässä, eli ollaan tehty vähän pidempi prompti. Prompteja kannattaa rikastaa vaikka tällaisten niin kuin, jotain promptaamisesta nyt myöhemmin, mutta näiden vaikka ChatGPT tai muun avulla, katsotaan oliko mulla tästä esimerkki tuolla kansiossa. Joo, kumpas näistä on nyt toi. Eli avataan se. Tuossa on siis 2 kuvaa. Tuossa kalvolla näkyy tämä laajempi kuva ja sitten lähikuva noista tennareista. Ne on 2 eri kuvaa, jotka on tehty Nanobanalla. Mä kerron kohta, siinäkin on oma juttunsa. Sitten me ollaan promptattu tällainen kameraliike, jossa pyörähdetään ympäri ja sitten palataan, niin lopputulos on niin kuin tämä lähikuva tuosta. Eli tässä on niin kuin taustalla se alku- ja loppuruudun idea. Ensin ollaan tehty tällainen laajempi kuva teemasta ja sitten päätetty vaikkapa, että täsmätään lähikuvaa noihin lenkkareista. Ja siinä välissä promptattiin videossa sitten se, että se kiertää ympäri ja sitten zoomaa tavallaan näihin jalkineisiin. Ja se toimii yllättävän hyvin. Jokaista tällaista lopullisesti, tai sellaista versiota, jonka mä teille näytän, niin mä oon tehnyt ehkä 3-6 iteraatiota, eli se ei aina tule niin kuin heti, mutta kyllä se tulee. Yleensä sen saa onnistumaan, kun katsoo siitä eteenpäin. Eli yksi kuva, toinen kuva ja niiden välinen animaatio, ja se voidaan vielä katsoa sitten noin. Mutta tuossa noin se esimerkki. Katsotaan sitten vielä tosta.
Toinen esimerkki. Tämä on nyt tehty Klingissä ja kuvat on ensin tehty tekoälyllä. Siinä on 3 elementtiä. Toi terassi ja sitten on tämä hunksi ja sitten on kaljatölkki. Ja siinä on nyt käytetty sitten Klingin tällaista ominaisuutta, image to video elements, eli sä annat sille ne elementit, mistä sen videon pitää tulla. 3 eri stillikuvaa, ne voi nähdä täällä oikeassa reunassa, siellä on yleiskuva tuosta terdestä, ihan eri kuvakulmassa oleva kuva tästä tyypistä ja ihan vaan pöydällä oleva tölkki, ja yhdessä sitten syntyy tällainen synteesi tällaisesta videosta. Eli katsotaan, löydänkö mä sen vielä tuosta avattavaksi tuohon ja näytän täällä QuickTime Playerissa. Ja tää on nyt sitten lopputulos. Kling on tehnyt tuohon myös noin äänet. Ja koska täällä on sitten se mahdollisuus etukäteen tehdä ikään kuin eri otosten alku- ja loppukuvia, niin tuosta on sitten suhteellisen helppo lähteä siihen suuntaan, että syntyy jatkuva sisältö vähän pidempänä. Noin. Eli tuossa nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että ollaan katsottu näitä esimerkkejä, eli palataan vielä. Että ensin työkalut, Kling AI, Google Veo, Higgsfield, nämä nyt on vaan niitä taustalla käytettyjä työkaluja. Niitäkin on näitä videogeneraattoreita vaikka kuinka monta muuta. Nämä on nyt valikoitunut mulla sellaiseksi järkevällä tavalla lähestyttäviksi. Toi sauna-esimerkki kuvavideoksi mountain bike, soljuva pilvidelfiini ja sitten tämä tennarihahmo. Yes. Ja tuo promptaamisesta tästä täytyy puhua sen verran, että katsotaan se, että tämä on nyt sitten hyvin kyllä keskeistä sekä siinä kuvan tekemisessä että sitten myös videon ohjaamisessa. Ja nyt kun esimerkiksi toi Midjourney on hirveän hyvä työkalu siinä mielessä tekemään kuvia, että sillä on heti valmiiksi koodattuna joku estetiikka. Se osaa heti tehdä jollain lailla visuaalisesti kauniita kuvia. Mutta sitten se on nyt nimenomaan tietyllä lailla aina vähän sitten Midjourneyn näköistä. Sitten joku Nanobanana tai Google Gemini Flash 2.5 on sitten, sillä tulee aika huonoja lopputuloksia, jos sä vaan annat lyhyitä prompteja. Se kaipaa, että sille kerrotaan hyvin tarkkaan, että mitä siinä kuvassa on ja näin. Eli täytyy olla aika tarkka, tarjota konteksteja ja tällaisia tarkkoja ohjeita. Googlen sivustolta löytyy ihan selkeät ikään kuin kehittäjien ohjeet siihen, että miten heidän mielestään se pitäisi niin kuin, tehdä. Ja sitten tällaisia erilaisia prompti-templateja on olemassa, jossa on sitten niin kuin ikään kuin se muoto sille asialle, mutta sitten sisällöt täytetään noihin. Ja niitä voi tietysti iteroida sitten tilanteen mukaan. Midjourneylla on omat promptaamisjuttunsa ja sitten näillä videotyökaluilla vielä. Mutta että pyydetään apua sitten tekoälyltä, eli vaikka meidän ei me ei välttämättä haluta lukea nyt erilaisia tällaisia dokumentaatioita, jotka on osittain vähän ehkä tylsän olosia, loputtomiin, niin sitten me voidaan itse asiassa ulkoistaa tätä aika paljon tekoälylle, eli kerrot tekoälylle, että mitä olet tekemässä, siis ChatGPT tässä tapauksessa, sitten sä pyydät siltä niin kuin prompteja siihen tarpeeseesi, jonka jälkeen tekoäly antaa niitä, katsot vähän, että onko ymmärretty oikein, kokeilet ja voit sitten erilaisia tällaisia parametreja, mitä Midjourneylle se tarjoaa, niin joko poistaa, vaihtaa tai tutkia sitten uusia vaihtoehtoja. Näin. Eli tuolla lailla tuossa hommassa pääsee nyt eteenpäin. Ennen kuin mennään sitten tuohon meidän kaupalliseen puoleen, niin mä voisin nyt näyttää livenä vähän niitä työkaluja, mistä tässä nyt on puhuttu. Avaanpa selaimen. Ja katsotaan nyt ensin täältä Adobe Fireflyta. No, Adobe Firefly on jo pidempään ollut markkinoilla, mutta aina on ollut vähän niin kuin sellainen fiilis, että ikään kuin sen tekoälymallit ei kauhean hyvin nyt aina
onnistuisi, mutta nyt täällä on sellainen mahdollisuus, että mä voin täällä valita haluamani mallit myös tämän Adoben oman Firefly-tuoteperheen sijaan. Firefly Image 4 Ultra ja Image 4 on itse asiassa ihan hyviä noita malleja. Ne vaatii kanssa vaan hyvin paljon tarkkaa ohjeistamista sen lopputuloksen suhteen. Eli näin. Mutta täältä löytyy nyt sitten monia uusia malleja, joita voit myös Fireflyssa sitten valita. Ja tuossa nyt näkyy nyt esimerkiksi näitä esimerkkejä. Keräsin tähän ennen sessiota, että mitä täältä nyt sitten on tuolla käytetty. Fireflylla voidaan tehdä myös videoita. Text-to-video ja image-to-video on ihan mahdollisia. Täällä on, tämän etu on hyvin helppo lähestyttävyys ja sitten monet tällaiset videon ohjaamiseen tarkoitetut ikään kuin vaikka kameraohjaukset ja tällaiset on tuossa simppeleinä tällaisina kuvakkeina käytössä. Fireflyssa nykyään myös ne kaikki asiat tallentuu tänne Files-osioon, jolloin sä voit sitten täältä sitten katsoa, että mitä nyt on tehty. Ja tuossa siellä videolla itse asiassa näkyy tällainen tämä tyyppi, joka tarjoilee tätä mallikuvan perusteella, joka on alun perin itse asiassa luotu Midjourneyssä, mutta sitten täällä toi pizza-esittelyvideo on tehty täällä. Eli se on nyt yksi keskeinen härveli. Sitten on tämä Kling, eli täällähän nyt tehdään sitten niitä videoita. Tämä Klingin kuvageneraattori on vähän, nyt jumittaa näköjään, otetaan heti tuo videogeneraattori, image to video, ja täällä mä voin nyt sitten tuoda tänne alkuruudun ja loppuruudun, ja lähteä sitten hyvin matalalla kynnyksellä tuottamaan niistä sitten videoita. Mä voisin tuosta hakea pari esimerkkiä. Tosta vaikka ton. Sen mä teen sen fiksumpi, hyvä Juha. Mä teen sen täältä, lataan sen tuolta historiasta. Nyt se tulikin sinne jo. Ja sitten mä otan toisen kuvan, jonka mä otan tuolta, vaikka nyt se ölppä. Nyt ei tästä tule mitään kauhean järkevää, mutta mä otin tommosen aloituskuvan ja lopetuskuvan. Täällä mä kerron promptissa, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten mulla on niin kuin mahdollisuus täältä generoida. Kun mulla on maksullinen lisenssi, mä voin valita kuinka monta se tekee ja kuinka pitkän. Lisäksi mä saan DeepSeek-tekoälyltä apua sitten sen promptin rikastamiseen suoraan täällä ohjelmassa. Eli tuossa nyt sitten se näkee nämä 2 kuvaa ja tekee niistä analyysin ja sitten tuosta se ottaa sen promptin ja nyt mä voisin laittaa sen tekemään sitä. Nyt mulle todennäköisesti kerrotaan, että tämä meidän sessio ehtii loppua ennen kuin noi on valmiit ja näin. No, muutama minuutti. Katsotaan, että ehkä ehditäänkö siihen sitten palata. Mutta tämä Klingin työkalu on siitä näppärä, että täällä on monta hyvää mallia, omat Klingin mallit. Näitä voi käyttää siis muuallakin. Eli tuo 2.1 on nyt uusi ja 2.1 Master myös. Ja tämä alku- ja loppuruutujen ja sinällään selkeän niin kuin käyttöliittymän edut on ihan hyvät. Lisäksi sä voit ottaa täältä olemassa olevan videon ja lähteä siihen sen videon perusteella tekemään ääniä ja sillä lailla niin kuin saat niin kuin myös äänisuunnittelua tehtyä täällä härvelissä. Näin. No nyt sitten ihan livenä tämä Higgsfield, eli täällä on erilaisia toimintoja, jolla voidaan nyt tehdä sitten videoita. Ja täällä on nyt esimerkiksi tämä, jota tässä nyt ei tämän pidemmälle ehkä ehditä käsittelemään, mutta että esimerkiksi siinä alkuvideossa oli tällainen video, jossa tämä kuva oli, ja siellä King Kong tuli taakse, siellä on loppu siihen, ja sitten toi räjähti
taxicabi tuossa, niin se on tehty niin kuin täältä komennolla Draw to Video, jossa voi vaan piirtää tähän kuvan päälle sen asian, mitä siinä haluaa tapahtua. Siinä on tuommoiset laatikot, tuohon tulisi King Kong, toi räjähtäisi. Kirjoitat, mitä tapahtuu, ja se on se tapa promptata sitten, että tämän stillikuvan päälle piirrettyjen kuvien perusteella syntyy sitten se video. Ja oliko tämä nyt oikea otos sitten tästä? Ei, tämä oli se huonompi. Tämä oli vissiin se parempi. Ei ollut tämäkään. No, mutta näitä muutama oli, niin niistä sitten syntyy kuitenkin se lopullinen, joka on sitten siellä mulla siellä showreelin lopussa. Nyt sitten niistä ajoalustoista pari esimerkkiä. Tämä Fall AI on yksinkertaisesti tällainen nettisivu, jonne luodaan tili, jonne laitetaan krediittejä, ja sitten täällä voi lähteä etsimään eri malleja. Otetaan tuosta vaikka Nano Banana. Niin tällaisessa ei nyt ole niin hiottu tämä käyttöliittymä, mutta periaatteessa täällä löytyy kaikki toiminnot nyt niin kuin normaalisti. Mikä formaatti ja näin. Kuinka monta kappaletta ja tuohon tulee prompti ja sitten täällä on noin ikään. Niin tässä oli nyt on Nano Bananan esimerkki ja sitten esimerkiksi Replicate, joka on mun suosikki ollut pitkään, niin on sitten paikka, mistä voi löytää myös monia eri malleja. Tämän huono puoli on kyllä tuohon Fall.aihin se, että tämä ei jätä niitä aikaisemmin tehtyjä projekteja muistiin kuin ihan hetkeksi. Eli sikäli tämä Fall AI on hyvä, että sä pääset vielä aikaisemmin tekemiin asioihisikin niin kuin historian kautta käsiksi. Sitten ei aina kaikki onnistunut ja näin. Mutta siinä nyt niin kuin näitä työkaluja, millä näitä asioita tehdään. Ja jos mä otan vielä sen mun vaikka CapCutissa, joka on tämä videoeditointiohjelma, jossa mä sen loppuvideon ikään kuin, tai alkuvideon tein, niin siinä alussa on esimerkiksi tällainen otos, jossa zoomataan avaruudesta tähän tyyppiin. Niin tällaisen saa aikaiseksi esimerkiksi sillä lailla, että sulla on tämä video, missä tämä hahmo kävelee, otetaan siitä ruutukaappaus, mennään Higgsfieldiin. Tämä on tämmöinen knoppi täällä ja katsotaan löydänkö mä sen, kun näitä on nyt niin paljon. Täältä Apps-osiosta löytyy sellainen kuin, oliko se efekteissä? Tässä on Anna vähän se näin. No tuossa on nyt kuitenkin tämä Fridge Ad, eli se, että kun oli se tämä sihijuoman hakumeininki, niin se oli täällä vaan laitettu tähän sihijuomatölkin kuva ja sitten se generoi meille sitten tällaisen videon. Eli nämä tällaiset Higgsfieldin erilaiset valmiit pohjat, osa näistä nyt on sellaisia, että en ole ehkä kohderyhmää, mutta osasta on ihan hyötyjäkin ja se no nyt on vähän ajatus hukassa, että mä en nyt löydä sitä Zoom to Earth juttua, mutta joka tapauksessa periaate on sama, että on tehty ensin sellainen efekti, jossa itse asiassa tästä tyypistä zoomataan avaruuteen. Mä oon vaan kääntänyt sen täällä videoeditorissa sitten toisinpäin ja siitä samasta ruudusta jatketaan sitten eteenpäin. Näin ikään. Ja näitä eri esimerkkejä täällä, nyt jos katsotaan, tuossa on pannaan toi vielä tuosta pyörimään, niin tämä on Googlen toi Lego-räjähdysjuttu ja noita tommosia räjähdysvideoita, missä jostain laatikosta pussahtaa hirveästi tavaroita huoneeseen, niin niitä näkee nyt paljon ja Googlella löytyy ihan noita promptitemplaatteja, joilla niitä sitten voi kokeilla tai näin. Tai jos tuutte sitten sinne kursseille, niin siellä sitten myös. Noin, tossa oli tämä. Ja tossa oli toi. Noin. Tää on tehty Higgsfieldin tällaisella
UGC, User Generated Content jutulla. Tänne on laitettu vaan mun kuva ja toi Tölkin kuva ja sitten laitettu möreä miehekäs ääni. Nyt ei ole tässä sitä juttelemaan tämä siihen esittely, eli siihen juomaa kannattaa juoda maltilla. Näin. Ja sitten oli tämä tyyppi täällä, josta sitten vaihdettiin krokseihin lennossa ja näin ikään. Ja tuolla, kun mennään tonne vielä pidemmälle, niin täällä oli meillä tämä King Kong Appears, niin sitten tollanen, kun on ensin laittu stillikuvana, niin sitten King Kong tulee tuolta takaa ja kissa hämmästyy ja näin. Ja nyt täällä oli vielä sitten se, että se nätti delfiini muuttuu pelottavaksi haiksi tuossa kesken kaiken. Ja kaikki nämä on tehty siis ihan vain selaimessa ja todellakin aika matalalla kynnyksellä. Mutta sitten jos haluaa jonkun todella tarkkaan tietyn määritellyn lopputuloksen, niin kyllä tässäkin sitten rupeaa aikaa palamaan. Mutta näin. Onko siellä chatissa jotain kysymyksiä? Tuolla tulee, saadaanko aina parempia kuvia, jos prompti kirjoitetaan englanniksi? Yleensä saadaan. Kaikki työkalut ei edes ymmärrä suomea ja näin. Jos haluat vaihtaa pääobjektin olemassa olevaan videoon, esimerkiksi kissavideosta koiravideo, se onnistuu Klingillä ja sitten tuolla Higgsfieldissäkin on siihen härveleitä. Nyt mulla ei ole siihen valmisteltu tänne näin. Ääniasioita on murehdittu, mutta ne ei vissiin. Joo, tallenteen saa. Kyllä. Ja tällä lailla. Mari siellä on viitannut jotain. Olisin vaan kompannut näitä kysymyksiä, mutta bongasit ne, kiitos. Kyllä, näin. Millaiset tekijänoikeudet tekoälyllä tehdyllä videolla on kaupallisessa käytössä? Ihan sama pätee kuin tekoälykuvissakin, eli tekijänoikeus riippuu siitä sun luovuuden asteesta, millä se on niin kuin nyt tehty. Eli ihan pelkkä yksinkertainen prompti ja yksinkertainen video ei vielä saa sulle sitten tällaista tekijänoikeutta aikaiseksi. Mutta jos luovat ratkaisut on niin kuin tekijän tekemiä, eli prompti on hyvin kehitetty ja on rakennettu sitten vaikka uusi videokokonaisuus, siihen lopputulokseen on sitten tekijänoikeudet. Kaikki nämä työkalut antaa käyttöoikeuden niin kuin sen palvelun puolesta sitten. Kyllä. Näin. Toivottavasti tuo vastaus oli nyt kelpo. Nyt Corellia on koulutusyritys ja onko olemassa työkalua? Tuollaiseen hyvä työkalu on esimerkiksi Heigen, eli sillä sä voit kouluttaa tuommoisen oman avataren. Ja sitten Eleven Labs-työkalu on sellainen, jossa sä voit tehdä ihan oman custom äänen, jolla sitten voit tutustu elevenlabs.ai Voice Generator-työkaluun, niin se on juuri siihen sopiva. Tuossa aikaisemmin on noin. Miksi koulutus? Eli se on nyt meidän pihvi tietysti Corelliana tässä, eli koska näitä työkulkuja ja mahdollisuuksia on niin paljon, niin siinä viidakossa on hyvä olla opas mukana. Eli joku on tehnyt sen työn, että kahlaa sen kaiken läpi ja antaa sinulle selkeitä tiekarttoja siitä, että kun lähdet tästä ja haluat tonne, niin tekemällä näin, niin sä niin kuin pääset sinne. Sä pääset heti työstämään niitä juttuja sitten oikeassa elämässä koulutuksen jälkeen, kun sulla on joku niin kuin taktiikka siihen, että miten mennään eteenpäin. Sä opit tekemään parempia prompteja ja saat parempia lopputuloksia. Aikaa ja hermoja säästyy todella paljon. Kouluttaja tässä tapauksessa minä, niin mä laskin nyt, että varmaan on kyllä nyt sadossa laskettava tuntimäärä, mitä mä oon nyt näihin asioihin käyttänyt näiden tutkimiseen. Ja sitten sä saat valmiita pohjia, esimerkkejä promptaamiseen ja valmistelut, harjoitukset ja PDF-materiaali kuuluu meillä aina kursseihin. Mä laitan tässä nyt otsikkotasolla videot tekoälyllä, johdatus uusiin mahdollisuuksiin, laajennettu tällainen käsitteellisesti vähän niin kuin koulutuksenomaisempi luento ja demoja, joissa niin kuin nyt katsotaan näitä. Tämä on 2-3 tuntia kesto vielä vähän mietinnässä.
jossa nyt tutustutaan näihin käsitteisiin ennen kuin ruvetaan edes tekemään mitään, koska se on mun mielestä tässä kyllä ihan järkevä ajankäyttöjuttu. Markkinointivideot tekoälyllä peruskurssi on uusi tuote. Siinä nyt lähdetään käytännön esimerkkein tekemään näillä työkaluilla, mitä äsken esiteltiin, niin niitä markkinointiin kelpaavia lyhytvideoita. Siinä käytetään nyt noita härveleitä. Kaikkea ei tarvitse olla lisenssiä, mutta ainakin nyt jollain tavalla pitäisi olla mahdollisuus tehdä kuvia ja sitten niitä videoita. Klingin lisenssiä suosittelen ehdottomasti tuohon, että tuosta päästään eteenpäin. Jos tehdään etänä, jos tulee meille kurssille, niin meillä on työkalut sitten tarpeelliset olemassa. Sitten on jatkoworkshoppi tuohon aikaisempaan, eli siinä mennään pidemmälle, pidempiä kokonaisuuksia, laajennetaan esimerkkejä, tehdään niin kuin pidemmälle meneviä promptijuttuja. Ja nyt meillä on jo täällä kurssikalenterissa, meillä on jo tällainen koulutus, kun otetaan sitten tuosta. Kling peruskurssi, tekoälyvideot ja markkinointiviestintää. Tätä on pari kertaa jo pidetty, ja tässä on niin kuin tuohon Kling-työkaluun ihan selkeä päivän setup, joka on jo niin kuin aikataulussa ja olemassa. Paitsi että nyt ei taida olla aikataulua vielä. Just oli, niin sitten ei ole uutta vielä laitettu. Näin. Tarkemmat kurssisisällöt, aikataulut ja hinnat tulee paluupostissa webinaarin jälkeen samalla kun saatte tämän tallenteen, niin sitten tulee teille nyt sitten myös propagandaa siinä mukana. Eli toimitamme ne tallenteen mukana sitten tarkemmat kuvaukset, aikataulutiedot ja hinnat noille koulutuksille. Näin. Näin ikään. Mutta joo, tuolla jatkuu tuo tekijänoikeuskeskustelu. Adoben yksi etuhan on tosiaan ollut se, että heillä on tämä lupaus siitä, että heidän tuotteensa on niin sanotusti commercially safe, eli ei tule trademark- ja tekijänoikeusloukkauksia tehtyä, kun mitään tunnettuja brändejä ei voi edes tehdä. Mullakin oli tuolla esimerkki, missä Nike vaihtui Cropsiin, niin siinä periaatteessa ollaan tekemisissä oikeiden brändien kanssa. Jos oikeasti tekisi mainostuotantoa, niin se pitäisi tietysti tiedostaa, että voiko. Ja näin. Tässä on ehkä käytetty niitä esimerkkejä, niin sitä taustaa vasten, että haluaisitte teidän omia brändejä ja elementtejä hyödyntää tuolla tavalla. Mä olen nyt käyttänyt näitä julkisesti löydettävissä olevia. Näin. Niin minun osaltani huomaan, että kello aina tuppaa näissä kilahtamaan vähän yli. Nimellä löytyy LinkedInistä, mielelläni verkostoidun siellä. Liittykää Corellian someseuraajien joukkoon ja seuratkaa meidän uutiskirjeviestintää ja blogeja, niin niissä pyritään pitämään jonkin ajantasaisuutta tässä hommassa. Kello on nyt 11.04. Kiitoksia kaikille. Teitä oli ilahduttavan ja jännittävän paljon. Toivottavasti tästä oli teille kaikille tämän tunnin verran hyötyä ja iloa. Kiitokset.